Sitten ei muuta kuin lähtö lähettäjälle 30:15. Ja sinne meni. Juhon käskyssä lähdetään liikenteeseen. Sanon, katsotaan nyt, että pääseekö sieltä Simo ohitte, niin kuin on vähän tapana ollut tässä alkuerässä. Kovaa taistelua. Siellä oli myös Pekka Koivula Kristerin perässä ja näin vaan kuittas heti itsensä kolmanneksi. Pekallakin tuntuu olevan maitti päällä. Tosi hienosti istuu auto. Pekankin kooraa. Aika tasaisin välein siinä kärkikolmikko kurvailee tuommoisen sekunnin välein toisiinsa nähden. Ja tuolla on vähän tiukempaa sitten tuolla vitospaikalla. Just Teemu teki virheen ja sen otti sitten haltuunsa Toni. Vesa Yli on siinä seuraavana ja sitten Matias Kuusinen. Ja Teemu putosi siinä heti kolme pykälää pieneen mollakosketukseen. Näinkö sieltä Koivulan Pekka nousee kokeilemaan Simon hermoja tuossa kakkospaikalla. Juho tuntuu, että menee nyt ihan menojaan. 1,5 sekuntia on kärkiautolla jo kaulaa. Toi on 1,5 sekunnin sisällä on sitten tää kakkonen ja kolmonen. Nyt on tullut vähän enemmän siihenkin rakosta jo. 1,5 sekuntia on nyt siinä kakkos-kolmospaikankin välillä. Mutta nelospaikasta ajetaan hyvää kisaa nyt. Siellä on Vesa Yli ihan Kristerin tarakassa kiinni. Katsotaan kuinka Vesku tuolla kotikutosella kilipurilla tulee. Teki pienen virheen Vesa siinä ja se antoi pikkasen kaulaa Kristerille. Niin siinä on ihan hyvä kisa ja raikkaan Toni on siinä heti Vesan perässä. Ja raikkaan Toni oli näitä meidän myös ensimmäisessä kisassa 20 vuotta sitten mukana olleita kuskeja. Ajaa tuolla koko keltaisella autolla. Nyt siellä 6. Levänen, Ahoniemi, Koivula kärkikolmikkona edelleen hyvin tasaisin välein sieltä äijät tulee ja niissä ei ole sen kummemmin vääntämistä. Taas siihen nousee Vesa haastamaan Kristeriä ja kyllä siinä Kristeri on ihan helisemässä ton Vesan käsittelyssä sen verran hyvin on laitteet hallinnassa tässä mattoautoluokassa Veskulla. Toivotaan, että Veskullakin onnistus nyt tämä erä noin niin kuin siihen malliin, kun vaan mahdollista on. Kyllä tosi lähellä on Toni siinä kyttäämässä heti. Ja pikkuvirhe niin kuittaa mielellään vaikka 2 kerrallaan. Menee tuolla pääsuoraan toi taistelu tuosta nelospaikasta. 3 auton voimin. Siinä on ihan aito meininki niin sanotusti. Kärjessä ei mitään sen kummempaa. Se on jo ratkennut sen SM:n osalta käsittääkseni. Ja tämän kisan osalta hyvin pitkälti. Mutta toi on ihan jännää vääntöä. Punainen auto siinä johtaa tätä letkaa. On 4:ntenä Christer Andersson ja sitten Vesa Yli ja Toni Raikkaan auto taitaa pitää pientä pärinää. Onko siellä toi korin takahelema vähän kääntynyt renkaan päälle? Oli joo, mutta nyt se on ojennut. Ei pärise enää. Ja kaverit on sanottu takana, että pakoputkessa reikä. Siitä se johtuu. Yleensä pakoputkessa onkin ainakin nyt reikä. No, mutta Levänen, Ahoniemi, Koivula, Yli, Raikas, Andersson on siinä tämä jutujuoni tällä kertaa. Siinä Kristeri joutui pienen ajovirheen jälkeen 2 paikkaa antaa periksi. Ajettu on 4:20. Siihen alkoi vähän tasottumaan tuo nelospaikastakin kilvan ajaminen. Tulee sen Kristerin perään johtoauto, eli Leväsen Juho. Ei sen kummempaa. Taitaa olla tiimikaverit kuitenkin kyseessä. Siinä yleensä kun tulee jotain sanomista, että torppasit kun yritin kierroksella ohittaa, niin siinä voi tulla nenä punaiseksi.
ja toisella on nenänpää valakone, mistä se sitten johtuu. 5 minuuttia olisi ajettu. Ei mitään ihan hirmuisia pareja on havaittavissa, paitsi ehkä tuossa Vesa Yli ja Toni Raikas osastolla. Paikasta 4 edelleen sitten väännetään siinä. Keskialueella menee tää keltainen auto, mikä on tuonne vähän niinku violetin värinen tuota perästä, ja keltainen auto siinä, koko keltainen auto perässä. Tullaan tähän keskialueelle, Toni teki pienen virheen jo mollan päältä. Ja siinä on heti perässä myös johtoauto sotkemassa vähän tuota kisaa, joutuu vähän nostamaan ja näin ollen Vesa saa vähän nykästyä kaulaa lisää. Ajettu on 5.45. Katsotaan, se joutuuko kohta Vesa nostaa saman verran, että pääseekö sinne Raikkaan Toni taas ihan yhtä lähelle. Ja 6 minuuttia on kellossa. Näin kyllä siinä sen verran tulee tota käppiä heti, että taas on taistelu valmis nelospaikasta. Siinä ei eroo vajaa 0.5 sekuntia. Hyvä on taistelu. Tosiaan nämä autot numero 3 ja 4. Menee tuolla pää suoralla. Ihan peräkanaa. 6.42 näyttää kellot. Mitäs ajattolinjalla nytten nää kiistakaverit? Juho menee kyllä ihan menojaan. Lähes 6 sekuntia ero. Ahoniemen Simo siellä toisena. Ja Pekka Koivula 7.5 sekunnin päässä sitten kolmantena. Kahdeksan minuuttia kellossa. Katsotaan kuinka lopulliset sijat tässä jaetaan. Ja niin siinä vaan käy, että Vesa Yli siinä kuitta sitten se kolmanneksi. Ja ootte muuten kaikki maalissa ja ihan noin niinku ohi mennyt. Juho Levänen, 3. kerran. Nyt oli vähän sellainen tylsä finaali siltä osin, että mentiin menoja jo heti alusta lähtien. Simo Ohoniemi toinen ja Vesa Yli sieltä tuli, kun tulikin 3. tosi hienosti. Pekka Koivula 4.